paskalla on tässä. Vittu, on tiukka paska, saatana. Meille ei vet niin tiukkaa paska. Mutta ei siinä mitään. Mitenkäs teillä on viikko alkanut? Joo, täyttähän tässä pikku päivitystä maanantaihin. Tiellä on Kiuru vai Tokmannilla kävin tuossa ja vähän ruokaostoksia ostin ja maittoja. Sitten ostin 24 ponnaa kuva villimansikka. Tuomasta juomaa. Hyvää. Sitten hajin tuosta niin pesukonne hajin nyt. Whirlpooli. 5 kilon kone. Tuo joku puoli vuotta vanha kone. Sukulaisilta. Sukulaisilta saa halavalla, niin tuommoisen ostin, niin eipä tarvii enää pyykkituossa. Pyykkituossa peste, että tuonne soppii kone tuolla asunnossa. Niin tuota. Joo, siinä on kone ja se on tosi joku uusi kone. Puoli vuotta vaan vanha. Ja tuohon minun pitää hakke tuo Hanna, kun siihen joku vitu adapteri, että sen sopii johonkin, niin tuon letku. Leitkun siihen, niin tuota huomenna kävin joku adapteri hakemassa siihen, niin sillähän sitä selviää. Ohjelmataulukko. No eikö tarkenna nyt tämä puhelin? Niin tuota siinä on vaikka minkälaista ohjelmata. Pilluhajuisia housuja pystyy pesemään ja pilluohjelma ykkönen, oikein mälliohjelma, mällinhajuiset housut, pikkuhousu on mennyt liikaa mälliä, 50 asteessa, 60 asteessa 2 tuntia, spermaohjelma, pimpinhajuohjelma, extreme pyllyn kairausohjelma ja tämmösiä. Kyllä, sitä ruohan puhasta pyykkiä, kylläpä kyllä. Sitten tosiaan niin tosiaan, niin tällä viikolla mulle pitäisi tulla sitten tähän puhelinministerin uusi saatanan lompakkokuori. Minä tilasin josta mistä vitusta lie, mutta kuiten niin, muualta kuin Gigantista, niin tämän minä reviin tämän vittu kappalleessa. Hajotan kappalleessa tämän vitun Gigantin kotelo ihan siitä syystä, koska tämä on paska. Ja minä hajotan kaikki paskat veikki.